Päällä on kaksi LEDiä, jotka näyttävät ajomoottoreiden toiminnan. Mikropiiri LM393 ottaa vastaan sähköiset signaalit, jotka vahvistetaan 2 MPN-transistorilla. Nämä ohjaavat vuorostaan ajomoottoreita vasempaa ja oikeaa. Kaksi trimmeriä. Näillä säädetään valokennojen herkkyys sopivaksi. Takana on jännitteen kytkin. Laitteen liikuttelusta huolehtii kaksi tasavirtamoottoria, noin 3,5 volttia. Virta tulee 3,6 voltin litiumakusta. Laite ohjataan 2 valokennolla ja 2 LEDillä. LEDistä tulee punainen valo paperiin ja valokennosta ottaa sen valon vastaan. Jos havaitsee, että sieltä ei tule riittävästi valoa, eli musta viiva tulee tälle linjalle, niin silloin toinen moottori pysähtyy tai hiljentää vauhtia ja sitten toinen moottori saa vastaavasti enemmän jännitettä, niin tämä pitää tämän suunnan kohdillaan. Tässä nähdään tämä laite toiminnassa. Miten tämä musta viiva ohjaa tätä. Toinen moottori pyörii ja toinen pysähtyy riippuen, miten tämä musta viiva sijoittautuu tähän keskilinjalle. Tämä ohjaa tämän kulkua siis.